Tervetuloa mun mukaan. Tänään tehdään metallin etsintää hiekkarannoilla. Ja heti lähti kone piippaamaan ja löytyi tämmönen 2 markan kolikko, vanha Saksan 2-markkainen. Hyvässä kunnossa ja ihan siistin näköinen. Ja heti perään löytyi ruosteinen 5-penninen ja siitä vanhempi 10 pennin kolikko. Ja tästä heti perään 2 euron kolikko, se menee säästöpossuun. Sitten löytyi sitä, mitä tässä ollaankin hakemassa, eli sormuksia. Ainut vaan, että tää on joku kindermunasormus, eli ihan täyttä rikkamaa, enkä tee tällä mitään. Sitten mä luulin hetken aikaa, että mä löysin jotain kultaa tai kultasormuksen, kun toi 1 pennin kolikkokin maastolle jotenkin niin kultamaisesti. Sitten löytyikin todella mielenkiintoinen löytö rannalta. En tiedä mikä kuula, mutta todella painava. Huhdellaan sitä hiukan ja katsotaan minkä näköinen. Mulla tulee mieleen joku kanunan kuula, mutta tuntuu oudolta täältä löytää semmonen, mutta mistä sitä tietää? Ja sitten siirryin hiukan kahlailemaan mun oma viritelmää kauhalla. Tää oli toinen piippaus vedestä. Sieltä se alkaa pilkistämään ja tässä vaiheessa mä olin varma, että se on varmaan joku kiiltävä kolikko tai joku muu vastaava. Mut ei, kultasormus. Kultasormus tuli. Siis aivan käsittämätöntä tällä mun rimpuliviritelmällä ensimmäinen kerta kahlatessa ja mä sain kultasormuksen ja kaiken lisäksi se vielä sopii mun sormeen. Päivän mittaan löytyisi ihan sikapaljon kolikoita, ei mitään järkeä kuvata jokaista yksitellen. Myös toinenkin sormus löytyisi, siinä ei ole mitään leimoja, mutta ihan makeen näköinen, ihan kuin joku käsin taattu. Yksi hopeamarkkakin löytyisi, se oli kanssa todella siisti juttu. Ja niin kuin sanoin, niin paljon kaikennäköisiä kolikoja, eurokolikoja, mutta sitten tosiaan jackpottina kultasormus. Tää oli kyllä ihan 5/5 reissu nää 2 päivää. Kerro kommenttikentässä, haluaisitko nähdä enemmänkin tällaisia rantaetsintävideoita? Kiitos kun katsoit mun videon ja muista ottaa tiliseurantaa. Se on moro!